Hei, herätys. Hei Steve, mitä on aamupalaksi? Emma. Emma! Voit sä kysyä Frediltä, mitä olisi aamupalaksi? Siis miksi tonne huoneeseen ei voi mennä vielä? Huone ei ole vielä valmis takaistettavaksi. Kyllä kestää. Etsivä Netto. Teidän apuanne ei ole vielä pyydetty. Oli tylsää. Missä se mysteerisesti kuollut miljonääri on? Pois. Tämä on rikospaikka. Sulla ei ollut... Wow, tää paikka on kaunis! Hei. Protokolla on tärkein näissä tilanteissa. Kiti! Lopeta. Lopeta. Mitä sä haluut? Mitä tapahtui? Uhri on Fred Markson, Lyvenin toimitusjohtaja ja omistaja. Siis se huonekaluyritys. Mä vihaan niiden mainoksia. Uhri vietti syntymäpäivän juhlaa viime yönä ystävien kesken. Juhlavieraita oli 4, hänen veljensä, lapsuuden ystävänsä, tyttöystävänsä ja bisnespartnerinsa. Kuka toi on? Talon siivooja, Emma. Se oli kans paikalla. Kuinka pitkään sä oot ollut siivojana täällä? 3 vuotta. Mahtavaa. Mä pyydän sut mun assistentiksi. Häh? Moi, mä oon Kiti. Ja sä oot Fredin tyttöystävä Tiffany, eiks niin? Mä kuulin, että eilen oli Fredin syntymäpäivä. Mitä sen aikana tapahtui? Niin siis syntymäpäivän juhla. Fredin synttärit oli jo viime viikolla. Mut joo, synttärit alkoi siinä ilta 8 aikaa. Me juteltiin yhdessä siinä noin vartin. Ja sit just ennen kakkua mä otin mun Polaroidilla pari kuvaa. Sitten Fredi pyysi Emmaa tekemään taikatemppuja. Oleskeltiin, juhlittiin. Sitten Fred jutteli Rosan ja Maxin kanssa yksitellen. Ja jossain vaiheessa mua väsytti ja mä menin nukkumaan. Tapahtuiko niiden keskustelujen ja sun nukahtamisen välissä mitään? No, olin mä siis vähän juonut. Ihan tillin tallin. Niinku oikein perusteelliset kännit. Vaikka sapu. Mä vien sen tonne sohvalle. Oliko jotain ikävää tapahtunut? No, kun mä istuin tuolla sohvalla, niin Hector ahdisteli mua ja se ärsytti. Come on. Ei siinä ollut mitään pahaa. Mitä? Mäkin olin kännissä. Vaikuttiko Tiffany alakuloiselta illan aikana? Alakuloselta. Se vitun narttu itki mun päälle puolet yöstä niinku... Siis mitä vittua se haluaa?
Hector, mä siis laitoin niin paljon siihen kosintaan ja se ei halua. Mitä helvettiä? Kuuntele. Tiffany oli niinku viime viikolla niinku kosinut Fredia, mutta Fred oli niin älykäs, että se kieltäytyi. Mut Tiffany oli ihan koko ajan vaan Fredin rahojen takana. Mitä tapahtui keskusteluiden jälkeen? No, Fredi alkoi väsyttää 11 aikaa ja se meni nukkumaan. Noin puoli tuntia myöhemmin mulle tuli jano, joten mä menin keittiöön kaatamaan juoman. Ja mä vahingossa rikoin karahvin. Voi Mitä tapahtuu? karahvi meni rikki. Mä siivosin jälkeä jotain 5 minuuttia ja sit mä vaan menin nukkumaan. Kun Hector pudotti sen karahvin, niin miksei Emma siivannut sitä? Emma oli pimeänä. Mitäs niin kävi? No, Emma oli pitkään alkoholisti. Varmaan koska Fred oli vähän stressaava pomo ja se antoi Emmalle liikaa hommaa. Me pyydettiin Emmalta apua, mutta Voi Mitä tapahtuu? karahvi meni rikki. Emma, voisit sä auttaa? No, ei se yritä. Okei, Emma ei voi auttaa. Mä hoidan. Sitten keskiyöllä Tiffany alkoi oksettaa. Oli kylmä, niin Max meni sulkemaan ikkunaa ja mä kannoin Tiffanyn sen huoneeseen. Sitten me mentiin nukkumaan. Ja sä oot Fredin hyvä ystävä. Paras ystävä. Oltiin kavereita jo päiväkodista asti. Ja kakun jälkeen te juttelitte. Joo. Missä te juttelitte? Taideprojekteista. Fred rahoittaa mun taidetta. Mä oon muusikko, ollut jo pitkän aikaa. Ja me juteltiin vaan tulevia keikkoja läpi. No mä tiedän, mistä ne puhuu. Mä kuulin. Mä en voi enää maksaa sulle. Mä tarvitsen sitä rahaa. Jos mä voisin jollain muulla tavalla. Kaikki sen projektit on mennyt pieleen viime aikoina. Eikö sillä ole edes mitään työpaikkaa? Mut noin aikaa sitten, noin 6 kuukautta, niin sillä on ihan älyttömän paljon rahaa. Eikä kukaan edes tiedä, mistä se on ne oikein saanut. En mä voi sitä todistaa, että Fred petti mua Rosankaa ja maksoi sille siitä. Mutta, no, Fred maksoi sulle. Miksi? Laivan yhtiöajatus oli alun perin mun. Fred varasti sen ja rahoitti sen Hectorin avulla. Ja sit siitä tuli superrikas. Se vaan halusi maksaa sen mulle takas kiitoksena. Eli sä oot Fredin yhtiön talousjohtaja. No, olihan mä vähän enemmänkin opettaja, apuri, mentori. Ja riitelittekö te usein Fredin kanssa yhtiöstä? Hector. Viime aikoina Fred on yrittänyt työntää Hectorin pois yrityksen johosta. No, mulla oli ajatuksia laivani kannattavuudesta, mutta Fred ei oikein vaan tykännyt niistä. Mutta vielä enemmän Maxin ideoita se vihas. Me ollaan naurettu noiden Fredin kanssa jo vuosikausia. Miksi? Sä ja Fred kävitte keskustelua illan aikana. Niin. Mistä te juttelitte? Mä kerroin sille mun business-idean. Ja mitä se sanoi? Se sanoi, että se harkitsee asiaa. Ei vitussa! Ei, Fred, kuuntele. Blockchainiin sä Mun voit liittää sun yhtiö oman. myy huonekaluja! Mitä sä et ymmärrä? Mä kuulin vaan lopun, mut mä tunnen ne molemmat. Max kai tarvitsi Fredin tukea, kun se on niin velottunut. Krypto on tulevaisuus. Sun pitäis vaan pysyä ajan tasalla. Mä en hyväksy tuollaista niin pitkään kuin mä oon Lyvenin johossa. Okei? Jätä mut rauhaan.
Niin oli käynyt aiemminkin. Kiitti, Rosa. Sä voit mennä. Fredin huone on valmis. Sähköisku. Fred näemmä nukkui älysängyssä. Joku tai jokin katkaisi johdon patjassa. Ja sit kaatoi vettä uhrin päälle. Sitten me löydettiin nää. Unilääkkeitä. Tiffanin mukaan Fred lukitsi aina ove. Mutta aamulla ovi oli auki. Onks teillä A4-paperia? Kiti, mikä toi on? Aikajana. Yön aikana murhaaja heitti vettä Fredin päälle, mut millä? Kattilalla. Niitä on tää paljon. Sori, mutta kaikki isot kattilat oli astianpesukoneessa yön aikana. Eiks murhaaja olisi voinut vaikka... Ei, sen avaaminen oli liian äänekästä. Okei. Ja karafi meni rikki. Jep. No sitten jäljelle ei jää muuta kuin ämpäri. Se oli mulla koko yön. Aaron, voisitko sä katsoa siitä ämpäristä sormenjäljet? Okei, sitten... Miten murhaaja pääsi Fredin lukittuun huoneeseen? Kaikissa ovissa on sama lukko, joten Fredin lisäksi Tiffanylla on avain omaan huoneeseensa. Ja sitten mä oon talon siivoa, joten Sä ja Tiffany olitte ihan kännissä koko illan. Eli kuka tahansa olisi voinut pölliä sen avaimen pariksi tunniksi. Paitsi jos jompikumpi niistä on murhaaja. Niin. Mikä muistuttaakin, että meillä on vielä yksi kuulustelu käymättä. Jees, Emma. Sä olit paikalla koko juhlan ajan. Kerro kaikki, minkä muistat. eli kuten Tiffany sanoi, niin juhla alkoi noin 8 aikaa. Aluksi mä vaan siivosin vieraiden roskia. Niin sanottu OneCoin. Se on tosiaan, moni epäilee, että se olisi semmoinen virtuaalivaluutta, joka on niin kuin ihan keksitty tyhjästä. Mitä? Emma, voit ottaa meistä kuvan? Oho, tosi hyvä idea se. Toi oli hyvä idea. Tuu tälle, jos Lähemmäs. Yes. Nyt Joo, soi. squeeze niin. Valmiina. Valmiina. Muikku. Moikku! Aivan loistavaa. Mut hei, Fred, arvaa mitä? Sulla on tulossa pikku yllätys. Vieläkö? Sinä rakastat yllätyksiä, eikö niin? No. Onko se jotain ajatusta? Paljon onnea. Kaikki te osaatte tätä. Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. En mä minäkin vaan. Sitä tuli niinku tipoista. Hei, Emma, voisitko sä näyttää näille muillekin sen taikatempun, minkä sä silloin mun kerran näytit? Yes, eli kirjoittele tai piirtele jotain tohon korttiin. Okei. Mut ei hätää, Fred. Sun mestariteos ei ole hukassa. Vaan se on tässä. Ja se otti seinältä levyn ja... Niin kuin sillä ei sulla ole mitään merkitystä. Hei, onks kaikki okei? Joo. Emma, tää on juhla. Säkin voit nauttia siitä. Okei.
Tarvitsetko apua? Mä vien sen tonne sohvalle. Oi. Mä taidan tässä lähteä nukkumaan. Mut hei, kiitos kaikille juhlista. Moikka. Emma, voisitko tuoda Tiffanylle ämpärin? Sillä on oikeesti aika huono olo. Ai siksi sulla oli ämpäri. Eikö Tiffany tarvinnutkaan sitä? Tiffany ei oksentanutkaan, mut sit mulle tuli huoneolo. Voisit sä auttaa? Mä en sen jälkeen muista mitään. Sitten tänä aamuna mä heräsin ämpärin kanssa eteisessä. Mä heitin roskat ja siivosin vähän. Ja sitten Tiffany käski mun mennä kysyä Frediltä jotain ja mä menin Fredin huoneeseen. Ja siinä se oli. Hei, Emma. Mm. Onko se totta, että Fredin kohtelu teki susta alkoholistin? Aaron, kuinka monen ihmisen sormenjäljet oli siinä ämpärissä? Vaan yhden. Okei. Mulla olisi hypoteesi. Kerro, miltä tää kuulostaa, Emma. Fred Markson, mies, joka rikastuu muita hyväksikäyttämällä, ostaa talon järven rannalta ja se talo tarvii siivoamista. Joten se palkkaa siivoojan. Yhden siivoojan. Vuosien mittaan ylikuormitus ja lisätty kaltoinkohtelu vie työntekijän addiktion partaalle. Edes juhlan aikana se ei saa levätä. Siivoamista, kuvanottoa, taikatemppuja. Ei ihmetä tekee mieli viinaa. Yön aikana se herää. Sillä on tyhjä sanko, sillä on avain, se on kännissä. Ja Emma näkee mahdollisuuden kostaa kaiken. Ei se täyttää sangon, se avaa oven ja kostaa riivaajalleen kaiken, mitä se on tullut kestämään. Ja aamulla se herää jossain toisessa huoneessa kuin mihin se nukahti. Sillä on kipeä ranne. Ihan niin kuin se olisi kantoituaan painavaa. Se löytää ruumiin, seuraa etsivää ja pikkuhiljaa se alkaa tajumaan, mitä oikein tapahtuu. Mutta mitä tehdä, kun se on menettänyt työpaikkansa? Ja jos se ei ski, ei se millään selviäisi oikeussalissa. Joten se pysyy sanomatta mitään. Ja on hiljaa nurkassa. Ja nyt se itkee, kun se tajuaa, että se pääsee enää pakoon. Eiks niin? Ei! Mä en edes ikinä. Hei, kuka tahansa olisi vihainen sellaisen kohteluun. Mut Fred pyysi anteeksi, se lopetti. Ei yhtäkään ylimääräistä työtuntia puoleen vuoteen. Se triplas mun palkan. Se auttoi mua pääsee yli alkoholismista ja meistä tuli ystäviä. Se oli mun... Onks toi totta? Renee, älä anna vereiden vielä lähteä. Joka ikinen on vielä epäilty. Ja Aaron, kaiva esiin kaikki tieto Fredin rahan käytöstä, mitä vaan voit. Entä Emma? Osamaksut alkoi noin puoli vuotta sitten, ja kaapelin katkaisemiseen menisi liikaa suunnitteluun. Mistä tiedät, että se ei valehtele? Katsotaan. Mun pitää miettiä. Uutisista ei ole kertonut tätä, mutta Lyven on näköjään taloudellisen kriisin partaalla. Niin kuin kattokaa, kuinka paljon koko yhtiön arvo on laskenut. Ja katastrofi alkoi 6 kuukautta sitten. Mä myös löysin Fredin pankkitilin. Ja kattokaa siirtoja. Emma kertoo totuuden. Puoli vuotta sitten palkka triplattiin. Mikä toi on? Toi oli vain pari päivää sitten. Fredin melkein koko omaisuus siirrettiin lukitulle tilille. Tapahtuiko Fredille jotain 6 kuukautta sitten? Huomasitko sen käyttäytymisessä tai puheessa mitään outoa? En mä tiedä. Ei tuu mitään mieleen. No 6 kuukautta sitten ainakin se yksi tehdas romahti. Romahti. Niin,
Yksi Laivanin tehdas Intiassa. Ongelmistoa laitteiden kanssa. 10 kuolleita. Se oli skandaali useita viikkoja. Kauhea juttu. Ainakin Fred vaikutti tosi järkyttyneeltä. Onko meillä vielä johtolankoja murhasta vai mennäänkö nyt vaan talousjuttuihin kokonaan? Kyllä tää liittyy murhaan. Mm-hmm. No jollei meillä ole muuta kuulusteltavaa, niin meidän pitää alkaa purkaa paikkoja vähän. Aaron! Pyydän vieraita pakkaamaan tavarat ja kokoontumaan olohuoneeseen. Karahvi. Joo. Kiitoksia teille kaikille ja jälleen otan osaa ystävänne kuolemasta. Poliisi antaa teidän nyt mennä, mutta pysykää tavoiteltavissa. Ja pyydän, jos tulee jotain uutta mieleen, ottakaa heti yhteyttä. Uutta tietoa! Woo, woo! Uusi tietopaketti droppas. Kiti. Miksi kukaan tappaisi Fredin? Koska se ei halunnut antaa näille omaisuuttaan? Koska se kaltoin kohteli sille läheisintä työntekijää ja ajoi Emman melkein alkoholismin partaalle? Se rakensi oman imperiumin hyväksikäyttämällä kaikkia muita. Mutta sitten Lövenin huolettomat turvatoimet johtavat tehtaan romahtamiseen Bangladesissa. Yli 50 työntekijää kuolee. Ja kuka siitä olisi enemmän syyllinen kuin Fred Markson, joka omilla metodeillaan aiheutti tapaturman? Mä uskon, että Fred itse tiesi sen kaikista parhaiten. René, kun me käytiin Fredin huoneessa, niin mä mietinkin, että mihin se oikein niitä unilääkkeitä tarviikaan. Romahduksen jälkeen Fred ryhtyy kiltimmäksi. Se pyytää anteeksi Emmalta, triplaa sen palkan ja auttaa alkoholiongelman kanssa. Sitten se alkaa taloudellisesti auttamaan Rosaa, ja mä voin lyödä vaikka vetoa, että tää hyväntekeväisyysfilosofia yltyy myös Lyveniin asti. Halvat materiaalit, työntekijöiden alipalkkaaminen, hyväksikäyttö, ne vittun mainokset, kaikki mikä teki siitä yrityksestä kannattavan, teki siitä epäeettisemmän. Ja kaikki lakkas kerralla. Mutta ei Fred tyhmä ollut. Se tiesi, että yritys kuolisi näiden toimien takia. Jos mä olisin Fredin tilanteessa, mä säästäisin 2 miljoonaa varmuuden vuoksi. Ja pari päivää sitten se teki just niin. Se siirtää melkein koko omaisuuden lukitulle tilille ja piilottaa avaimen talon parhaaseen piilopaikkaan. Käyttötilillä ei ole enää paljoa, joten rahantulo heikkenee. Joten Fred lakkaa maksut Rosalle. Se hylkää Tiffanyn kosinnan ja välttää yhteistyöt Maxinkaan, jottei raahaisi niitä mukanaan konkurssiin. Ja se yrittää häätä Hectorin Lyvenin johosta, jotta sen ei tarvis olla vastuussa katastrofista. Mut hyvät teot rangaistaan. Eiks niin, Hector? Mitä sä aiemmin sanoitkaan? No, mulla oli ajatuksia Laivanin kannattavuudesta, mutta Fred ei oikein vaan tykännyt niistä. Millaisia ajatuksia? Kun Fred hylkäsi Maxin ehdotuksen, niin se huusi: Mä en hyväksy tuollaista niin pitkään kuin mä oon Lyvenin johossa. Sanokohan se jotain samanlaista sullekin? Fred aikoi tappaa yrityksen, joka teki teistä rikkaan. Ja sä vaan et voinut sallia sitä. Sä ahistelit Tiffanya avainta varten ja katkasit sängyn johdon, kun Fred jutteli muidenkaan. Ja kun sä olit sen huoneessa, sä otit kourallisen Fredin unilääkkeitä ja lipsautit niitä Emman juomaan. Emma, kuinka monta lasillista sä joit? 1. Se joi 1 lasillisen viinaa. Se on ihan pimeänä. Eiks kukaan teistä huomannut mitään? Jos Fred kuolisi lukitussa huoneessaan, Emma epäiltäisi eniten. Alkoholismi ja Fredin entinen kohtelu olisi mahtava motiivi. Ja kun Emma toi ämpärin, sä varmaan olit innoissas. Myöhemmin, kun sä olit varma, että Emma ei heräisi,
Sä menit keittiöön, täytit karahvin ja pudotit sinisen vesilasiin. Voi Mitä tapahtuu? Karahvi meni rikki. Sä piilotit täyden karahvin kaappiin, mutta siniset sirpaleet paljastais totuuden, joten sä avasit ikkunan ja heitit ne ulos. Kun kaikki nukkui, oli aika. Sun viimeinen temppu oli karahvin piilottaminen ja Emman raahaminen eteiseen. Sä tiesit, että kaikki olettais sen liikkuneen humalassa. Hei, seis! Ei toi ole mahdollista. Ne palaset oli siellä roskiksessa. Se meni oikeasti rikki, kun mä tiputin sen. Et sä sitä rikkonut yön aikana, vaan sä teit sen tänään. Emma vei juhlaillan roskat aamulla, mutta me löydettiin karahvin palaset vasta pari tuntia sitten. Eli sä rikoit ne sillä välillä. Et silloin, kun poliisit tuli huoneeseen, etkä silloin, kun minä ja Rene astuttiin sisään. Vaan ne pari minuuttia, kun sä tiesit, että ääni eristetty huone olisi tyhjä. Kun mä kuulustelin sua, mä muistutin sua karahvista. Ja sä tajusit, että me etittäis sitä. Se oli unohtanut päästä murhaasesta eroon. On aika helppo olla jättämättä sirpaleita lattialle, kun on roskapusseja käytettävissä. Ja lopuksi, kuka tahansa kaato vettä Fredin päälle olisi kastellut lahkeet. Ja Hector on ainut, ketä vaihtoi vaatteet juhlien jälkeen. Mä halusin pelastaa meidät. Meidät kaikki. Onnittelut. Nyt meillä ei ole mitään. Ei vittu mitään. Me ollaan kaikki samanlaisia kuin Emma. Ei oikeastaan. No tietenkin sä joudut vankilaan. Mutta Fredin omaisuus on vieläkin sillä lukitulla tilillä, johon Emmalla tässä on avain. Eiks niin? Toki eihän kukaan teistä oikeastaan ansaitse tätä omaisuutta, mutta säännöt on sääntöjä. Emma. Noin! Nyt kukaan ei saa sitä! Nauttikaa elämästänne! Kiitti. Susta oli paljon apua. Kiitti, kun uskoit mua sillä. Kyllä oman assistenttiin pitää luottaa. Toivottavasti sä löydät uuden ja paremman työpaikan. Hyvää kotimatkaa. Kiitos. Moikka. Kukaan ei enää varmaan halua yrittää pelastaa Lyveniä. Talousjohtaja tappoi toimitusjohtajan. Mikään ei voi enää pelastaa sitä yritystä. No kuka meistä saa talon? Se sitten riippuu Fredin testamentista. Mitä te luulette, että se haluaisi?